Kun mä oon kasvanut Rovaniemellä, jossa yritysmaailma on kehittynyt, niin mulla on aina kerrottu sitä, että jos on toimiva idea, niin silloin kannattaa yrittää sitä. Ollaan valmiita muuttamaan ehkä liike-elämää nuoren naisen näkökulmasta. Toinen juttu, että miksi mä ajattelin, että tämä onnistuisi, on se, että kun mä tein tätä puhetta ja esitystä, niin mä kysyin myös tekoälyltä, että onko tämä 5 000 € arvoinen puhe, niin se sanoi, että kyllä on. Hei, mun nimi on Matti Matikainen ja mä toimin säätiön varapuheenjohtajana. Me tiedämme, että Suomi tarvitsee uusia innovaatioita ja lisää uusia yrityksiä. Säätiön päätavoite on tukea varhaisen vaiheen yrityksiä ja innovaatioita. Nuorkauppakamarissa piilee valtava voima, innovatiivisuutta ja yrittäjyyttä. Uskomme, että oikeat tekijät saavat yritykset toimimaan. Jäi sellainen olo, että kannatti osallistua, kävi kuinka kävi, että tosi hyvät fiilikset, vähän jännittää. Kaikki haasteethan on tehty sitä varten, että ne ratkaistaan tavalla tai toisella.